niin, terve. Minä olen Simamboy ja... Minä olen Zero292. Ja nyt me pelaamme tällaista ilmaisnettipeliä Ghost Regonia. Saa Steamista. Ilmaiseksi. Että meidän klaani voi jättää hakemuksia. Se nimi oli AGL Isers. Laitetaan sitten descriptioniin niinku tarkemmin se nimi ja clan-täkin, että niinku voi hakea sen. Ja niin, että voi joskus ottaa clan-matseja. Nyt on alkamassa tää oikea peli, kun nyt on tää warm-up. Niin. Me aiotaan tehdä niinku videoita eri peleistä ja varmaan jostain muustakin, en oo vielä varma. No niin, nyt alkaa kunnon mättä. Tänään ainakin meni hyvin tämä peli alla. Testattiin, harjoiteltiin vähän ennen tätä. No niin. Meni 30 tappoa ja pari kuolemaa. Ollaanko tässä niinku kahdestaan mennään vai annetaanko vaan ole? Nää pysytään tässä niinku kahdestaan niinku silleen, puolustetaan toisiamme silleen. Hienosti. Ihan sama. Mä laitan shieldin. Mä mennään spawneille. Noin. Tuu tänne shieldin sisään varuilta ehkä. Tuu tänne minun luo. Mulla on shieldi loppumassa jo. Tänne kämppiin. Tuu tänne. Ei näy ketään. Ossa seisaltaan, niin ei olla päällekkäin. Siinä. Saan tapettu. Mä menen tähän. Ei, ne näki mut. Ne näki mut. Voitto, se spawnas siihen. Saan tapettu se. Oo. 4. Päästiin jo parhaimmaksi. Tää olla hyvin. Tarvitaan vaan mennä tänne spawneille. No eikö kun nyt ennen älyä sitten puolustaa sitä, kun me oltiin siellä jo kerran. Joo, mä säästän tuon näkömättömyyteen, että pääsee sillä hyökkäämään. Joo. Mutta hyvä, kun mä ostin tämän toisen tason, niin tämän kilven jo, niin tää vähän nopeammin latautuu, niin... Nyt lähtee sellaista settiä. Täällä on joku tyyppi meidän puolelle, joka tuijottaa seinää. Tuu kattoo tätä, tää on hyvä video, tuu taaksepäin. Tuu taakse, ei. Toi on mä kuollut, sori. Joo. Siinä on ukko kämppii. Joo, tuu sitten niin tänne katsomaan tätä tyyppiä, kun sä spawnaat. Missä? No niin, nyt. Tuu tänne. Niin. Siis kato tätä tyyppiä tässä. Ei se katos. Se oli silleen oi. Kuoli sinultakin. Jätkä houkuttelee oikein. Tyyppi oli siinä silleen, että onpas hieno seinä. Onko ihan betonia vai? Sitä ei moni tiedä. Söitä valtakuta. Oi hitsi, nää äänet on kovalla, pitää kohta vähän pitää paussia. Voi hitsi, tää haulikko, tämä laatu, tämä hitaus, tämä ääniä pienemmällä minulla. Miksi noita ukkoja pitää olla joka puolella kämppimässä? Ui, mä säikähyttää vahingossa lähti Mulla on pelistä. 4 tappoa, 4 kuolema. Ne valtas jo sen. Jee. Me spawnataan nyt tänne kauemmas. Tämä ei ollut alun perinkään hyvä spawnipaikka. Pelataanko sitten toisilla klasseilla tai vaihdetaan niinku aseetta seuraavassa erässä sitten? En tiedä, pois. Mä ite kyllä rupeis nipuuttamaan siinä. Jahas. Pitäis kyllä ostaa niinku parempia haulikoita sitten, mutta... Niin. Mä tuun sinne, oot sä siinä? Missä oot? oot? Mä oon teillä. No tuu tänne, kun täällä on vielä tyyppejä seellä niinku. Tuu tänne. Juu. Ainakin on siellä, ne ei oo vielä päässyt niinku ihan tänne. Niin, täällä on niin hyviä puolustajia, paitsi tuossa saattaa olla ihminen. Jep. Ei se laitto EMP, niin ei voinut ampua. En saanut ihan tapettu sitä. Sillä on se sielti. Mä menin sen Ei ollut siellä, sillä oli EMP. Oli sillä toisella jannulla. Sinne tuli Ai oliko siinä 2 tyyppiä? Se selittää. Niin. Se oot siinä. Dad. Kui saakeli tää haulikko oikeesti, kun tällä ampuu, niin tuntuu kun korvat räjähtää ja aivot leviää tohon lattialle. Mä laitan vähän peliääniä kovemmalle. Kovemmalle? Mulla ei kuulu ollenkaan. No niin, nyt kuuluu vähän. Vähän hyvä.
Kuuluu askeleet kautta. Nyt mä ruppeen jonneilemaan tässä. Oh shit! Ei siinä oo... Voi hitsi, mä ammun sitä jalkoihaulikolla. Jos olisin keren vähän ylemmästä hätä, niin se olisi kuollut. Olisin saanut pari tappoa sinne, mut feilasi. Siinä kämppii joku. Ei ne kämppii. Come on dude! Mulla menee nyt huonosti. Me ollaan silti vielä... ei ollakaan parhaita enää. Aluks oltiin, jos lohduttaa. Niin. Paitsi meidän puolustus katoo romahti, ne pääs hyökkäämään. Meidän on pakko ruveta puolustamaan. Mä en nähnyt koko tyyppi, joka... Ei, kun se oli... Miksi se näyttää, että se ampuu oikealta, jos se ampuu vasemmalta tuolta rekaa takkaa se tyyppi? Hanta päättyy jonkun tyyppi rekaan takkaa. Se oli varmaan se. Ei kun joo, se Baful, joo, se oli se. Lohduttiko paljon semmoista pois? Ei. Tää ukko ei mene kyykkyyn. Koska sinä raiskaa tarpeeksi kovaa sitä kyykkynappia. Tää nyt muista mikä nyt oli kyllä. Ei, joo, nyt mä en enää ikinä mene tuohon auton taakse. Tuo auto on petturi, siis se koko ajan niinku sanoo noille pahiksi, että hei, täällä on Zero täällä minun takana ja sitten ne tulee siihen ja ampuvat minut perhana. Mulla on 7 tappoa 6 kuolemaa. 5 tappoa 6 kuulemaa. Eli toisessa tosi huonosti perhana. Oi, tuolla oli näkymättä, just kerkesin liukua. Mä saan tapettua sen näkymään. Mä oon tiimin paras. Tulossa tyyppi. Mistä? Tuossa. Hui siellä oli. Populaatio. Ei tätä lataa. Please lataa. Ei! Ei oli 5 millisekuntia vaille, että se olisi ladannut, niin olisi ampunut tuo tyyppi. Oli niin eeppinen, minä on kulmatakaan sille lataa ja tyyppi tulee sitä ovesta sille. Terve. Ja se liittää jo kaikki. Niin kaikkea. Ollaan tehokkaammat asset, se selittää jo kaiken miksi mä kuolen. Nyt vois lopettaa, se selittää jo kaiken. Liukua. Ei saa tapaista, kun on muuta heidu. Mä en ymmärrä tätä peliä enää, kun ampuu haulikolla päähän, niin eikö sitä ainakin normaali elämässä kuole, vaikka sillä olisi joku 5 metrin kypärä, no en ihan 5 metrin, mutta silti niin jää vielä yli puolet enoista. Ilmaispeli. Tämä pelin logiikka 5/5. No ilmaispeliksi silti ihan hyvää kyllä. Niin, tää on niinku päsääntyy. Tai no en osaa. Ei nyt ihan. Kummis. Hyvät grafiikat ainakin ilmaispeliksi. No minulla on pienillä, kun läppärillä olen, niin Minulla on täysin. tää koota sitten tuo omaa koneen joskus tässä. Oi! Kissa hiirileikki! Mitä hittoa mä sanoin? Kui? Täällä on sniperi. Mä sain se Siellä on ilkeitä ihmisiä, jotka ampuu minua tuolla. Sinä saat mennä näkymättömyydellä tappamaan se. Mulla on nollilla näköä. Ei yhtään päin. Ei se. Minun ukko kaato silleensä niinku se oli istuma-asennossa, mutta sivuutta ja sillä tuli semmonen purkki perseestä, kun se kuoli semmoseen kohtaan. Maa. Tein synnytyksen siihen samalla kun kuoli. Joo. Poika. Onko sulla se suojakilpi? Ai niin, mutta hyvä kun sanoit, kun mä en oo käyttänyt sitä ollenkaan. Nyt latautuu tässä. Ei hitto tää ääni. Ei! No niin. Tuo ukko jotenkin pääs mun silmistä pois niin, että on huono.
Miten sä oot kolmanneksi paras? Voi help. Mitä? Heitti joku EMP siihen. On jo neitä valtaamassa. Joku laittoi siihen EMP ja se kilpi lähti. Jaha. Ois pitänyt sittenkin ottaa myös EMP tälle supportille se. Kun siinä oli se valinta, että kumma ottaa. Tää kaikki ampuu. Se selittää jo kaiken, mistä mä kuolen. Granaatti. Me ollaan silti toisiksi parhaat, vaikka me koko ajan ainakin minä niinku kuolen tuonne. Samoin. Hyvä tähte saa. Vielähän on toinen raundi, mä voin vielä Ei se maailma siihen kaadu. Pitää sitten katsoa kyllä kuinka kauan niinku tässä meni nyt tässä ekassa erässä, että kuvataanko me vielä toinenkin erä tähän samaan videoon vai tehdäänkö toinen video. No kaikki. Tää oli huono kohta mihin tultiin nyt. Jep, tää oli erittäin huono kohta kun sä kuolit siitä. Kaikki oikeesti. Liupu! Kaikki niinku osoittaa aseita niinku samaan. Joo, mennään nyt vasemmalta ehkä kuitenkin. Mennään kaikki. Joo, mennään. Tuu tänne vasemmalle missä minä on. Näet kartalla semmosen kolmion kartalla vihreä, niin missä olen minä. Noin. Mä näen kylläkin pallon. Mennään täältä. Ai niin, mä unohdin, että mä en oo rekoni, niin se ei oo silloin kolmio. Miks tässä on tämmönen syvennys? Voi! Moi, moi, noin. Se saattaa pois. Siinä on ihminen. Mä menen toiselle puolelle seinään. Mulla on enut vähissä, mulla on yksi enu, mä en voi kurkata enää. Onko siellä muualla tyyppejä? Ei, se on siinä säkin takana. Noin. Siirrytään tähän. Hei, tuolla on. Noin. Vaikka se otettu. Joo, sulla oli pikkuraossa tyyppi. Yritetään päästä auton taakse siitä. Varo, nyt oli uhkarohkea, siinä on tyyppejä. Tiedän, tapoitko sä sen? Tapoin. Hyvä. Pysy sä siinä, oota minua siinä. En mä pysty, kun tässä on pahiksia, joka... Kuolit. Kysymys, miten tuossa niitä sanoo, että se tappoi minun snipulle, jos se oli selvästi haulikon näköinen ase? En tiedä. Tää on semmonen niinku... Semmonen lippa, kun on niinku... Semmonen mikä se on nyt? Haulikon ja konekiväärin yhdistelmä, niinku ne... Mikä se yksikin? AA12 tai joku sellainen näissä Bafföissä ja Call of Dutyissä, niin... Semmoselta näyt. Täs... Joku tyyppi skannas minut spawnilta, eli joku on tässä tosi lähellä. Mä pääsin rampoilemaan tänne. Ei, mä kuolin. Ammu liikaa sinne väärään kohtaan. Mitä he tuon? Joo. No, nämähän älä loppuu kohta. Au, seinän läpi taas. Enkin valtaamaan. Tuleeko muuta? Tuleeko ne vielä enkin valtaamaan? Onko tässä SE? Ei kun on. Me saatetaan hävitä tää. Kyllä. Vai että hävitä? No. Sima oot silleen, you don't say. Täällä on liikaa tyyppejä, minä tiedän. Aikanaan liikaa. Aha, se sai mun tajuttomaksi, mutta se ampui MK16 minua. 12 tappoa, 14 kuolemaan, ei kyllä hyvin mene. Me liuuttiin tuon yhden tyypin kanssa sille vierekkäin niinku pahiksen kanssa sille vastakkain. Se ampui minut siitä sille pistollilla päähän vaan sille hyvästi. Hyvin eeppistä. Realistista. Mitä ei oo realistista? Aika. Tuli mieleen se kohta. Siinä on snipu meidän puolella. Mä tapaan sen. Sain tapettua. Ei siellä on toinen MK. Ei kato mitenkä mä kurkkaan tästä yli.
Täällä on MK16 aseen kanssa joku vittu. MK16 kanssa se on kyllä tehokas ase. Eikö se Ei oo nyt loppu aika. supportilla? Eikö se oo supportilla MK16? Round 1 hävitti. Hyvin saatu. Ihan reilusti hävitti. Meille 1.44. Huhhuh. Eikö? Ei yhtä paljon skoreja. Entäs minun skoreit tänne 7 000? Miten se? Eiku siinä aiemmassa pelissä. Se kyllä meni hyvin. No niin, minä lähdin kesken. Et ois lähtenyt. Eiku läheinkö muuten? En minä muista. Eiku lähein ja minä. En. Romeen lähittää koko. Eiku ai niin. Photoshoppaa mä näitä YouTube-kuvia kun Joo, päätettiin aloittaa tänään. Nyt pasmattiin kyllä hyvältä puolella. Mulla meni tosi hyvin nytte. Pääsi heti niinku parhaaksi. Kills 3 TX1. Siis niinku... Mä tulin siellä kulman takaa sieltin kanssa, niin tyypit siinä vaan makaavat, niin ampun. Menin toisen tyypin, jolla oli myös sielti päällä, sen sieltin sisällä ja ammuin sen. Nyt me voitetaan tätä. Kyllä. Paitsi pahikset on valtaamassa jo seetä. Mitenkä tuohon C-hen pääsee silleen, että ei näe, mutta niinku pystyy valtaamaan? Pitää ryömimällä mennä tähän. En saanut yhdeltä tapettuu. Mulla alkoi Mä valtaan tätä. C-tä. Niin, vaikka tää on tosi hidasta, kun tässä ei oo ketään Mä auttamassa. tuun autto. Tuu makaamaan tähän minun viereen, niin se ei niinku pahikset näe tuosta, kun tuo on vähän korolla, mutta... Joo, ja mulla on näkymättömyys täällä. Ei itse kun joku skannaisi tuosta, niin näkisi tuleeko tosta tyyppi. Ja mä lähden tästä, mä en jaksa oottaa. Tässä mä menen ampumaan ihmisiä. Just sä lähit, mä en pysty valtaamaan tätä. Auts, Mitä? tuo tyyppi tuolla ylhäällä ampui minut ilkeästi. Tuo Lufabe. Uskoon. Pitää hitsi, se näyttää niinku pahimman damage, kun tuossa on no tommoset, ainakin kuolee näyttää mihin kohtaan ne ampuu, että kuolit. Niin se näytti pahimman damage tuohon minun kainaloon, niinku WTF, miten se kainalosta nyt kuolee. Kohta C-valla. Voitto. Minä jäin siihen sitten vaan rauhassa niitä laittamaan sieltä ja unohdin, että siellä takana on semmonen aukko, josta niitä pahiksia tulee erittäin mielellä. Mä kuolin! No, you don't say. Kiitosta. Eikä saatu seitä vallattua, koska toinen olla auttamassa. Siinä on ihmisiä. Sinultakin ei voi se olisi jo vallattu jos sai. Että olisi lähtenyt. Miten hieno oli minulle, jos tuo olisi kuvannut, niin... Siellä tulee kaksi tyyppiä, toisella on sieltin päällä ja toinen on siellä sieltin takana. Takaa tulee jättää. Äkkiä, niin kun se tyyppi yrittää ampua, minä liuun siitä ohi ja niin se sieltin sisällä ammu sen tyypin. Ja sitten kun se sielti katoaa siitä, mä ammun sen toisenkin tyypin. Se oli hieno. Joo, monenko kiillistä riittää? Se oli... Mitä on se ei enää. Miten tuolla on supportilla snipuu, mä en ymmärrä. Se ei hänelle saa snipua. Eikö kun se on tässä niinku, että supportille on vaan haulikot ja nämä laajimmasikaneet. Mä oon yrittänyt sanoa, jos se ase mikä sinullakin on, se ei oo assault-ase, se on submachine gun, se on niin Reconilla niinku alkuase. Mä voin ostaa eri submachine. No niin, mut se menee assaultille silloin kun... Siis kyllähän se eri submachine antaa olla, en jaksa. Mä menen nyt tänne ja kuolen. Mä oon menossa pahislinjojen taakse, oot sä perässä? Et oo, perhana.
Siinä on 2 tyyppiä kämppinyt. Sä en huomannut mistä se toimii. Kuvataanko mä seuraava ronda tutkimaan? Ai niin, tämä on tää toinen. Au. Se siitä sielti hyökkäyksestä sitten kun tyyppi tulee sinne sisälle ja ampuu. Väärhän tuo. Liian paha juttu. Se selittää jo kaiken miksi kuolen granaatti lentää päin naamaan. Tämä peli ei nyt alkanut hyvin. Ai mitä? Oota, mulla on paha kohta. Juu. You can't see me anymore. Oh my god, tuo yhdistelmä on pahiksi ja toisella sieli, niin pitää juosta sinne sisällä, mutta se toinen laittaa EEP, niitä ei pysty ampumaan ja sitten tappanut tuli taitavaa kyllä pahiksilta. Joo. Jees, anta paikku. 206 samaa. No joo, Ja niin pitää sanoa sitten vielä, että vaikka on YouTubessa nyt profiilikuvana ja kansikuvana, niin tuo hamppulehti, niin se ei tarkoita, että me poltetaan tai mainostetaan sitä, että muidenkin kannattaa. Me vaan otettiin se, koska se nykyään on niin monessa paikassa niinku koristeena. ja se on niin hieno. No niin siis silleen hieno niinku kuvana niinku koristeena, mutta ei nyt hieno silleen niinku, että polttais sitä tai silleen. Piti vielä perustella sen kuvaa, miksi otet. Kyllä. Muuten joku poliisi tulee, että jaa, te mainostatte täällä hamppua ja poltatte sitä, että saat joudutte vaan, ihminen. Missä? Tuolla. Tää on liikaa population. On ne skanneri, jonka meidän. Can you help me? En. Mä oon kuolemassa tällä. No, Lasten hengistäni. En kaipaa apua. Ouch. Mitä mukaan? No, joku tyyppi sniputtaa konekiväärillä. Tämä roundi ei voinut sen hyvin mennä. Mä menen hyökkäämään. Au. Mä menen hyökkää seelle jotenkin. Onko sulla se kilpillinen? Mä käytin sen äsken jo. Se selittää jo kaiken. Älä nyt koko ajan siis liittää kaikki, kun se rupee vähän häihtämään tänä niin, mutta... Me hävitään tääkin. Ellei nyt me olla niin hyvä, että se on kanssa. Ei me nyt niin hyvä olla. Siellä on jätkä. Voitko katsoa tosta kulmatakaa, että kukka ei tuu sieltä kun mä kurkkaan tuonne? Joo. Ei ollut ketään tuolla. Ei siellä on. Mä saan tapettua. Noin. Ai granaatti. Tässä niinku se on huono, kun se ei niinku näytä sitä niin selvästi sitä granaattia. Että pitää ite älytä, jos se tulee granaatti. Kun tuli päässä, niin tässä vähän niinku vilkkuu silleen niinku siinä ruudussa semmonen, että granaatti on siinä, mutta tässä ei.
Sä oot siellä jo. Älä mene sinne, siellä on pahiksia paljon. Ei mikään oli. Tää on ihan hamppumien tapaa. Äkkiä täältä tuo jätkiä. Mä en nähnyt tyyppiä, vaikka se seisoi mun eessä. Siis se oli näkymätön ja sit se niin muuttui näkyväksi, kun tuli minun shieldin sisälle. Tuo jotakin sai jahdattua minun johtolankkuun. Oli lähdössä juoksumassa sinne. Run away, run. Tässä tuo on niin eeppinen video. En mä nyt tiedä. Semmonen semi sitten kun sä editoit tän, niin sit se on parempi. Jos editoit tätä edes mitenkään. Tämä on siittää hohtata ukko sille sinistä laittiin. Like forever. Enkku 15 video. Minä olen hamppujen kyllätön. Minä poltan smoke. Aa. Älä mainosta sitä! Me ollaan juoda hamppuja. No semmostakin on nykyään. Mä tykkään hamppuista. Sinun keksintö kai ihan. Ja en tykkää hampuista tossa. No niin, nyt meni oikein. Sinäkin tykkäät hampuista. No voisitko lopettaa jo, kiitos. Ei, joo, ne tulee vaan koko ajan lähemmäksi ja lähemmäksi nää pahikset voi. Tästä vie oikeesti paljon damaa. 57 ja 57, siihen loppuu elämänsä päätä. No niin, meidän pitää tehdä suunnitelma, aikaakin. Mä räiskin, se on minun suunnitelma. Teklis kutti isu. I don't know. Se ampui minua. Minusta näkyy vaan milliä se osuu Tuntuuko siihen. hyvältä se ampuu? 7, 6, 5, 4, 3, 4, 2, 1, 5, 0. Noin viimeisen Ei tapoon. tuli lisää aikaa. Noin viimeisen tapoon, mieti sitä. En saa... Tuli 2 minuuttia lisää. Niin, koska mä varmaan tosta kaptureita soi. Niin. Ei kun aina ne on valtaamassa tota B-tä, niin se sen takia tuli lisää. Jos me vallataan... Ei kun ne on valtaamassa B-tä, siis me ollaan enemmän vielä häviöllä, nyt äkkiä tää B-lle. Niin. Minä yritän kaikki. Mulla on 12 tappoja. Nuo sinänsä, noilla on vähemmän tappoja. Ei tuolla ikkunassa joku tyyppi tuolla. Nyt se ikkunakämpperi pois sieltä perhana. Mun hiiri bugaa, niin mä osuus siihen hitto. Liuku! Ei, se ei liian nopea, siis liian hitaasti liuku. Kerkes tyyppi ampua. Onks tässä... Joo, no ohjassa tiimikätissä kuuluu siellä se Zeroheita on. Vaikka eivät oo edes samassa klaanissa, kun kattois me ollaan aina niinku silleen niinku 2 tyyppiä samasta klaanista. Tuolla on niinku toisella puolella tommosia yksittäisiä klaanityyppejä, joilla ei oo varmaan kavereita, niin ne on yksin vaan tehneet klaanin ja kuvittelee samasta tyyppejä sinne, vaikka ei tule edes kettä joo. Oo. Overtime loppu. Eikö vieläkään olla meillä? Eikö nyt se, että overtime? Tää on niin iloinen, kun tää kurkkaa tästä kulma yli silleen. Kas siellä on! Ei äkkiä kattoo miltä mä näytän. Kato miltä tää näyttää, kun mä kurkkaan tästä yli. Kuka siellä on? Kuka siellä? Oho! En kerran hypätä tuolla rantoon. Jaa, hävittiin. Ja vielä siihen lisäksi ne pahisten pisteet. Match time, 2,8. Eli puoli tuntia, eli nähdään seuraavassa videossa toisin sanoen. Se ois moro.